No minkälainen on sitten hyvä tunneilmasto? No, hyvä tunneilmasto on sellainen, jossa ihmiset uskaltaa oppia, ne uskaltaa kysyä, kokeilla, uskaltaa kysyä tyhmiäkin kysymyksiä. Ne voi kokea, että ne kuuluu tähän joukkoon. Mä voin olla täällä omana aitona itsenäni. Ne uskaltaa tuoda itsensä kokonaan sinne työpaikalle ja tuoda niin kuin täyden osaamisensa ja osallistua täysillä ilman, että mun tarvii himmailla tai miettiä, että viittiinkö mä nyt, uskallanko mä osallistua. Mä tuun täysillä peliin ja sitten mä uskallan tarvittaessa myös haastaa ja kysyä ja todeta, että hei, nyt mä oon eri mieltä ja mun mielestä tässä asiassa me voitaisiin vielä miettiä vähän toisin. Hyvässä tunneilmastossa mä uskallan myös olla eri mieltä. Eli kyky haastaa rakentavalla ja vastuullisella tavalla, kun mä huomaan, että olisi kehitettävää tai hei, nyt me ollaan menossa väärään suuntaan, niin mä uskallan nostaa käteni ja sanoa rakentavalla ja vastuullisella tavalla, että hei, mä koen, että me ollaan menossa nyt oikeaan suuntaan tai ehkä me ollaan tekemässä just niitä tärkeitä asioita, palautetaanko fokus tähän asiaan tai mikä se onkaan. Semmoinen positiivinen kirittäminen siihen, että me päästäisiin parempiin lopputuloksiin ja paremmin eteenpäin, niin se liittyy myös hyvään tunneilmastoon.